is your daddy and what does he do? What does he do? What does he do? Who is your daddy and what does he do? What does he do? Laita päälle 200 biitti. Korvat hörrölle ja täältä lähti vahva hitti. Mikrofonilleni vierasta on naftaliini. On aika panna menee rohkea ja rankka riimi. Illatiivi, allatiivi, ei onnu narratiivi. Meitsin gameia ei droppaa mikään halpa fitti. Ne sano daddy feilaa ja se on varma diili. Mut jos ei ollut muuta, naama kiinni. Kualo räpää junnut huuteli et vanha hiiri, että painu saada muijia sun makkariisi. Tohon ei voi muuta todeta ku fakta easy. Mikä hiertää, ootko unohtanut laksatiivis? Mulla on väli ainoastaan, et on nasta fiilis. Täs vaihtaa omii pelkojaan ja on paratiisis. Daddy on A-bomb, mikki päällä instabiili. Sulle tää facepalm, itkuu täynnä instafiidi. Kissa mua ku cheeky lainaan. Et oo mikään räppäri. Voin mä silti raimaa. Ihan sama jos se